menetys on tasoinen tapahtunut. Mikä saa teidät menemään naimisiin? Rakkaus? Rakkaus. Kädet Osa! Tässäkö sitten tuomiolla? Voitko sen sanoa, että kun Lauri on niin seksikäs? Ne oikeasti oikeita ihmisiä. Mitäs toivoit? No lasta. Miestä. Siinä järjestyksessä vai? No ihan sama missä järjestyksessä, kunhan tulisi nyt nopeasti. Oliko hyvät jatkot? En ole koskaan tapannut noin suoravirkasta naista. Mentiin kihloihin, mentiin naimisiin. Jotenkin mä en vaan missään välissä kehdannut sanoa, että ei. Romanttisen rakkauden vaatiminen parisuhteelta on se ongelmien suurin syy. Ajankoja? Aja. Tämmönen. On tähän tullut, vaikka en mä tämmöistä tilaa. Toisen puolesta ei tarvitse tehdä semmoista, mitä ihmiset ei tykkää. Mä tykkään vähän enemmän tämmöistä action playaksista. Kaakeli, että mun elämä mennä näin. Mutta miten sä voit olla rakastunut ja vielä tulla sen noin isoon naiseen? Minkä sä olet johtaneen tähän pettämiseen? Olisiko ollut jotain olennaista? Ehkä mä olin huono sängyssä tai jotain. Et ollut.